Ja hyvää iltapäivää kaikille kuulijoille myös meidän puolesta, että me ollaan tosiaan Kirsi Koskela ja Eeva Helaskoski ja tullaan Työterveyslaitokselta. Ja meiltä pyydettiin tähän seminaarin puheenvuoroa erityisesti näistä tulevaisuuden kehityskuluista ja niiden tarkastelusta terveysriskien näkökulmasta. Ja otatko Kirsi, saatko siitä seuraavan slaidin? Näin. Ja koska me nyt tullaan Työterveyslaitokselta, niin on varmasti ihan soveliasta, että me aloitetaan tämä oma esitys Työterveyslaitoksen strategiakalvolla. Ja tässähän me heti tunnistetaan hyvin pitkälle samoja elementtejä, jotka oli siinä Kaskisen Juhan esityksessä myös, josta hän äsken puhui tuossa ennen taukoa. Eli alhaalla näkyy nämä ajankohtaiset niin sanotut globaalit megatrendit. Siellä on ilmastonmuutos, globalisaatio, digitalisaatio ja urbanisaatio näkyy myös tässä Työterveyslaitoksen strategiakalvossa. Ja vasemmalla on sellaisia ilmiöitä, jotka ajatellaan, että ne rapauttaa meidän yhteiskuntaa. Puhutaan kestävyysvajeesta, syrjäytymistä, polarisaatiosta. Ja taas sitten vastaavasti siellä tasapainottamasta asiaa, niin oikealla puolella nähdään sitten näitä, jotka tukee, nämä positiiviset asiat, jotka tukee hyvää työelämää ja työkykyä muun muassa, niin kuin demokratia, tuottavuus, jatkuva oppiminen sillä puolella. Ja sitten meidän kaikkien tavoitteenahan on hyvinvointia työssä, jota kohti tämä meidänkin lintu lentää. Ja kaikkihan me halutaan myötävaikuttaa siihen, että suomalainen työelämä ja suomalaisilla työpaikoilla tehtäisiin jatkossakin niin hyvää ja turvallista ja tuottavaa työtä. Ja ihmiset voisivat hyvin ja pysyisivät työkykyisinä myös tulevaisuudessa, vaikka työelämä meidän ympärillä muuttuukin. Otatko Kirsi seuraavan? Mutta palautetaanpa tässä kohtaa vähän mieleen tämä ammattitaudin määritelmä. Tätä asiaa on sivuttu tässä jo aikaisemmin tänään. Ja tässä on tämmöinen käsiterakennelma. Eli jos puhutaan työhön liittyvistä sairaudesta, niin nehän saattaa olla joko sairauksia, jotka vaikuttavat esimerkiksi työkykyyn tai vaikuttavat sillä tavalla työhön, että työ pahentaa niitä oireita. Mutta tässä itse sairaus, niin sen syntyyn niin työllä ei ole suoraa vaikutusta, että sellaista selvää syy-yhteyttä ei ole osoitettavissa. Ja sitten meillä on sairauksia, joiden syntyyn työllä on osuutta, ja silloin puhutaan työperäisestä sairaudesta. Ja sitten taas nämä työperäiset sairaudet, nehän voidaan jakaa joko osittain työperäisiin sairauksiin, jossa tiedetään, että työllä on osuutta sen sairauden synnyssä, mutta on myös muita tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, että ne ei niin kuin ole puhtaasti työstä johtuvia. Ja sitten meillä on nämä varsinaiset ammattitaudit, joissa ajatellaan, että työ on se pääasiallinen syy tähän sairauteen, sen sairauden syntyyn, ja todennäköisenä pääasiallisena syynä pidetään työtä, niin silloin puhutaan ammattitaudista. Ja tämä on myös, paitsi että tämä on lääketieteellinen käsite, niin tässä on myös tätä vakuutusjuridiikkaa aika vahvasti mukana, ja tämä liittyy meidän vakuutusjärjestelmään, josta tänään myös puhutaan. Otatko vielä seuraavan kalpon? Vielä jos puhutaan tästä ammattitaudin määritelmästä, niin kuin se on tämän työtapaturma- ja ammattitautilain mukaan, niin siinäkin todetaan, että ammattitauti on sairaus, joka on todennäköisesti pääasiallisesti aiheutunut työntekijän altistumisesta fysikaaliselle, kemialliselle tai biologiselle tekijälle. Sitten siellä on erikseen mainittu joitakin tämmöisiä tuki- ja liikuntaelinsairauksia. Ne on hyvin tarkkaan määriteltyjä. Mutta yleisesti ottaen siis tuki- ja liikuntaelinsairaudet, ne eivät kuulu ammattitauteihin. Ja tämä lähtee siitä, että pystytään osoittamaan tämä syy-yhteys sekä yleisellä tasolla että yksilön tasolla. Ja se tietysti vaatii sen, että tehdään myös riittävästi erotusdiagnostiikkaa, että poissuljetaan muita syitä, jotta pystytään osoittamaan sairaus ihan ammattitaudiksi. Ja tästä seuraa se, että tämän ammattitautilainsäädännön pohjalta niin fyysiset ja psyykkiset kuormitustekijät, niihin liittyvät sairaudet tai esimerkiksi vuorotyö, sen aiheuttamat terveysvaikutukset, niin ne eivät kuulu ammattitauteihin määritelmänsä mukaisesti. Otatko seuraavan? Ja me kuultiin tuossa ennen taukoa, kuultiin hyvin kattava esitys tästä, niin kuin näistä mahdollisista tulevaisuuskuvista, joita ollaan valmisteltu tässä työryhmässä. Ja meillähän ei ole mahdollista nyt tässä esityksessä niin kuin tarkastella kattavasti kaikkia näitä tulevaisuuskuvia, joten me päädyttiin sitten Kirsin kanssa valitsemaan näistä Juhan esittämistä todennäköisistä tulevaisuuden kuvista niin kolme keskenään niin kuin riittävän erilaista aihetta, mutta joissa olisi mielenkiintoista nyt tarkastella sitten näitä terveysvaikutuksia vähän tarkemmin. Eli me ollaan nyt näistä sitten valittu tämä bio- ja kiertotalous. Sitten tullaan puhumaan kognitiivisesta kuormituksesta ja millä tavalla se vaikuttaa meidän terveyteen. Ja sitten kolmantena aiheena me ollaan valittu työväestön ikääntyminen. Että näiden kolmen aiheen kautta ajateltiin tarkastella tätä kehityskulkua nyt niin kuin terveysriskien näkökulmasta. Ja
näissä esityksissä, niin samalla niin kauan kuin muistan, niin haluan kiittää Työterveyslaitoksen muita asiantuntijoita myös, jotka on ollut tässä meillä taustalla auttamassa meitä näiden teemojen tarkastelussa ja auttanut niin kuin tämän aineiston materiaalin koostamisessa. Ja seuraavaksi mä annankin sitten puheenvuoron Kirsille, joka jatkaa sitten näiden valittujen aiheiden tarkempaa tarkastelua. Ole hyvä, Kirsi. Kiitoksia, Eva. Tosiaan ensimmäisenä aiheena käsittelen bio- ja kiertotalouden altistumis- ja terveysriskejä. Kuten Juha Kaskinen tuossa omassa esityksessään jo lyhyesti kuvaili, niin biotaloudella tarkoitetaan sitä, että näitä uusiutuvia luonnonvaroja käytetään monipuolisesti ja hyödynnetään myöskin erilaiset sivuvirrat tuotteiksi. Ja taas kiertotaloudessa näiden erilaisten raaka-aineiden ja tuotteiden arvo pyritään säilyttämään mahdollisimman pitkään, jotta sitten tietysti kaikenlainen jätteenmuodostus vähenee ja toisaalta tietysti nämä niukkenevat luonnonvarat myöskin riittäisivät pidempään. Ja tietenkin tämä bio- ja kiertotalous menevät osittain päällekkäin. Suomessa tietenkin tämä puuperäinen biomassa on kaikista tärkein raaka-aine biotaloudessa, mutta sitten kiertotalouden puolella niin niitä erilaisia kierrätettäviä materiaaleja on hyvin paljon. On muovia, lasia, paperia, kumia, yhdyskuntajätettä, rakennusjätettä ja niin edespäin, joka tarkoittaa sitä, että itse asiassa näiden työtehtävien parissa työskentelee merkittävä osa meidän työikäisestä väestöstä. Työterveyslaitos on julkaissut vuonna 2017 tällaisen oppaan kiertotalouden työperäisistä altistumisriskeistä, jossa käsitellään tätä teemaa hyvin kattavasti, ja tämä sisältää myöskin nämä biotalouden altistumisriskit. Ja tuossa on tuo nettiosoite, josta sitten julkarista tämä on sitten ladattavissa tämä opas. Bio- ja kiertotalouden prosesseihin liittyy monenlaisia perinteisiä altisteita ammattitautimielessä. Eli sieltä löytyy niitä kemiallisia altisteita, fysikaalisia sekä biologisia altisteita. Ja voidaankin sanoa, että vaikka teknologinen kehitys on ollut merkittävää, niin siitä huolimatta tämä bio- ja kiertotalous esittäytyy tällaisena toimintana, jossa näitä perinteisiä altisteita myös on. Vaikka tosiaan teknologian myötä niin työolosuhteet ovat tulleet turvallisemmiksi, niin näiden prosessien huolellinen suunnittelu on tärkeää, koska monissa tapauksissa prosessien myötä tuotetaan ihan uudenlaisia tuotteita. Ja tietenkin tämä riskin arviointi ja riskien hallinta on myös keskeistä. Se, että tunnistetaan mahdollisesti myös ne uudenlaisetkin riskit, mitä näihin työtehtäviin liittyy. Ja samoin tietysti sitten se työterveyshuollon osaaminen on tärkeää siinä terveydellisen merkityksen arvioinnissa. Tähän bio- ja kiertotalouteen liittyy myös työtehtäviä, jotka voi olla fyysisesti kuormittavia, sillä kaikissa tapauksissa niitä työtehtäviä ei voida esimerkiksi automatisoida. Ja lisäksi voi olla näitä psyykkisesti kuormittavia työtehtäviä, vaikkapa yritysten taloudellisten paineiden tai aikataulukiireiden vuoksi. Ja lisäksi bio- ja kiertotaloudessa on myös niitä työtehtäviä, joissa on vuoro- ja yötyötä. No, bio- ja kiertotalouden kemiallisia altisteita on hyvin laaja kirjo.
Ja tämä liittyy siihen, että näitä tosiaan näitä kierrätettäviä raaka-aineita ja materiaalia on hyvin monenlaisia. Eli tosiaan esimerkiksi kierrätysmuovi murskataan, siitä tehdään rouhetta, myöhemmin tehdään tämmöisiä uusiomuovigranuloita, erilaiset tämmöiset kierrätettävät kumituotteet, niin niistä myöskin tehdään tämmöistä rouhetta ja lopulta ne päätyy vaikkapa tienrakennukseen tai jalkapallokentän päällysmateriaaliin. Paperista tehdään uusia tuotteita ja sitten vaikkapa jos mietitään sitä, että mitä siellä metsäteollisuudessa tehdäänkään niistä kaikista metsäteollisuuden sivuvirroista erilaisia uusia tuotteita tai käytetään niitä sivuvirtoja vaikkapa biopolttoaineen valmistuksessa. Kun mietitään niitä kemiallisia altisteita, tulee huomioida ne raaka-aineet. Kaikki ne, mitä prosesseissa tulee välituotteita ja mitä tulee lopputuotteita. Prosesseihin monesti lisätään erilaisia kemikaaleja. Ne voivat olla tämmöisiä jotakin katalysaattoreita tai jonkinlaisia apuaineita. Ja sitten tietysti prosesseissa monesti syntyy kemiallisia altisteita, kun erilaisten aineiden olomuoto muuttuu ja voi tulla vaikkapa huuruja ja höyryjä. Näitä kierrätysprosessin vaiheita siitä keräyksestä eteenpäin on tosiaan tärkeänä tämä lajittelu ja erottelu, koska harvoin se kierrätettävä raaka-aine on ihan pelkästään jotakin tiettyä ainetta. Useimmiten sitten aineet murskataan. Voi olla, että tarvitaan sulatusta vaikkapa niin kuin metalleilla tai käsitellään monin tavoin kemiallisesti ja lopulta sitten tehdään sitä uudelleenmuotoilua ja uusia tuotteita. Ja se, että minkälaisia altistumisia ja terveysriskejä tähän liittyy, niin siinä täytyy huomioida se, että kuinka paljon altistutaan tietylle spesifille kemialliselle yhdisteelle. Ja monesti näiden erilaisten kemiallisten altisteiden tunnistaminen on haasteellista, että ehkä helpompaa on havaita se, että altistutaanko tämmöiselle epäspesifille pölylle, eli tarkoittaa sitä, että työilmassa on montaa erilaista pölyä, jotka sitten voi hengitysteitä ärsyttää. Lisäksi tulee huomioida kemiallisten altisteiden osalta se, että raaka-aineet on monesti kontaminoituneita. Esimerkiksi metallin kierrätyksessä, niin esimerkiksi lyijy voi kontaminoida niitä raaka-aineita niin, että se täytyy ensin se lyijy poistaa sieltä. Näissä kiertotalouden kemiallisissa altisteissa voi olla syöpävaarallisia, lisääntymisterveydelle vaarallisia altisteita, esimerkkinä vaikka nämä sähkö- ja elektroniikkaromun erilaiset raskasmetallit. Lisäksi siellä voi olla herkistäviä eli allergiaa aiheuttavia altisteita. Esimerkiksi voi olla tämmöisiä astmaa aiheuttavia, allergista nuhaa aiheuttavia tai sitten voi tulla toisenlaisella allergisella mekanismilla allergista kosketusihottumaa. Ja sitten tietysti voi olla näitä hengitysteitä ärsyttäviä tai ihoa ärsyttäviä altisteita. Kemiallisten altisteiden osalta tulee huomioida myös se, että kiertotaloudessa kulkee sellaisia yhdisteitä, jotka täytyy poistaa sieltä materiaalikierrosta vaarallisuuden vuoksi. Ja tällaisesta on esimerkki nämä tietyt bromatut palonestoaineet, joilla muoviosia on käsitelty. Eli nämä täytyy tosiaan sitten polttamalla lopulta hävittää nämä palonestoaineet. Osa näistä kiertotalouden jatkokäsittelyprosesseista on hyvin perinteisiä, altisteet tunnetaan hyvin. Tästä on esimerkkinä vaikkapa uusiopaperin tekeminen, eli kuinka ne siitä paperista ne puukuidut uudelleen
erotellaan ja kuinka sitten tehdään sitä uusiopaperia. Mutta sitten esimerkiksi biotaloudessa saadaan tällaisia erilaisia tuotekaasuja ja tuotetaan niitä. Ja toistaiseksi niistä altistumisista ja niiden vaikutuksista on vähän tietoa. Ja tämä on tietysti yksi tämmöinen osa-alue, joka kehittyy nopeasti. Kemikaalisten altisteiden lisäksi bio- ja kiertotaloudessa on fysikaalisia altisteita, perinteinen melualtistuminen esimerkiksi murskauksessa, haketuksessa ja tietysti pitkäaikainen melualtistuminen voi siihen meluvammaan johtaa, ellei melulta suojauduta. Edelleenkin on käytössä erilaisia sähkö- ja paineilmakäyttöisiä käsityökaluja, jotka aiheuttavat käsitärinää. Ja tiedetään se, että tämmöinen pitkäaikainen käsitärinän altistuminen voi sitten aiheuttaa tärinätautia käsiin. No sitten kehotärinälle voidaan altistua tärinäseuloilla esimerkiksi, mutta esimerkiksi kehotärinä on tällainen, jota ei erikseen mainita nykyisessä ammattitautilainsäädännössä. Näissä automaattilajittelijoissa voi olla vaaraa säteilylle. Toki yleensä nämä erilaiset säteilyalueet on merkitty ja tämmöisiä suljettuja alueita, mutta että lajittelussa käytetään muun muassa UV-säteilyä, infrapunasäteilyä, lasersäteilyä ja metallien erotuksessa käytetään magneettikenttiä. Lisäksi tulee huomioida se, että metallikierrätysmateriaalin joukossa voi olla sellaisia komponentteja, jotka ovat säteilylähteitä. Ja siksi tietysti kiertotaloudessa niin tietyt kierrätyspisteet on syytä varustaa säteilyporteilla. No vielä näistä bio- ja kiertotalouden biologisista altisteista. Jos ajatellaan sitä biomassaa, niin voidaan sanoa, että siinä on aika lailla varmuudella vähintäänkin niitä bakteereita. Eli biomassa on tämmöistä orgaanista materiaalia ja on tyypillistä, että siellä niitä bakteereita on. Ja yleensä biomassoissa on myös homesieniä, kun ne mikroobit alkavat hajottamaan sitä materiaalia. Ja tosiaan siellä kiertotaloudessa on monia materiaaleja, jotka sisältävät niitä biologisia altisteita tai sitten, jotka kontaminoituu niillä. Esimerkiksi kierrätettävässä paperissa tai lasissa voi hyvinkin olla tämmöistä bioperäistä materiaalia kontaminaationa. Tämmöiseen lyhytaikaiseen mikrobialtistukseen voi liittyä terveyshaittoja. Yleensä ne on tämmöisiä ärsytysoireita tai ohimeneviä hengitystieoireita, mutta toki sitten pitkäaikaiseen mikrobialtistukseen voi liittyä sitten vaikkapa tämmöinen keuhkokudoksen tulehdus eli allerginen alveoliitti. Mutta tosiaan valitsemme tosiaan sen bio- ja kiertotalouden esimerkiksi näistä tulevaisuuden kehityskuluista sen vuoksi, että Nämä alat ovat sellaisia, joissa varmasti tulevaisuudessakin tapahtuu altistumista näille erilaisille perinteisille altisteille, mutta toki sitten erilaiset tekniset ratkaisut ja prosessien suunnittelu ja teknologinen kehitys määrittelee paljon sen, että mitenkä nämä altistumiset sitten huomioidaan ja ehkäistään. No, toisena kehityskulkuna käsittelisin tietotyön lisääntymisen myötä tulevaa kognitiivisen kuormituksen kasvua ja siitä, kuinka tämä kognitiivisen ergonomian merkitys kasvaa. Ja tietysti työelämän muuttuessa niin nämä työn kognitiiviset vaatimukset lisääntyvät. Ja tietysti tämän digitalisaation myötä niin me ollaan aika lailla keskellä tämmöistä tietotulvaa. Ja monet työtehtävät vaativat sitä, että työntekijän tulee jatkuvasti oppia uusia asioita. Ja tämä työn
kognitiivisen kuormituksen kasvu tai tietyn työn lisääntyminen, niin tätähän ei ajankohtaisessa ammattitautilainsäädännössä mainita lainkaan, että tällainen työn kuormitustekijä voisi olla ammattitaudin aiheuttaja. No, tällä kognitiivisella ergonomialla tarkoitetaan sitä, että miten tiedon käsittelyn näkökulmasta työntekijä on vuorovaikutuksessa sen ympärillä olevan toimintajärjestelmän kanssa. Ja tosiaan nämä tiedon käsittelyn vaatimukset ovat varsin korkeita. Ja toisaalta tämä voi liittyä siihen, että nämä kognitiiviset kuormitustekijät, että nämä vaatimukset nousevat korkeiksi, mutta myös siihen, että ne työolosuhteet ovat sellaisia, että ne itse asiassa vie kapasiteettia siltä itse työltä. Ja tällaisia työn olosuhteita, jotka vie sitten sitä kapasiteettia, ovat vaikka toistuvat keskeytykset tai se, että työ on hyvin sirpaleista tai että monta asiaa täytyy tehdä yhtä aikaa. Työolotutkimuksen mukaan niin 35% digikäyttäjistä koki sen, että digilaitteiden käyttö lisäsi heidän työnsä kuormittavuutta, kun taas vain 17% katsoi, että se kuormittavuus olisi pikemminkin vähentynyt. Eli tämän digitalisaation myötä voikin olla mahdollista se, että itse asiassa vaikka erilaiset sovellukset tehdään tehostamaan sitä työtä ja nopeuttamaan ja helpottamaankin sen työntekoa, niin siitä voikin olla seurauksena, että ennemminkin ne koetaan kuormittavina. No, jo vuonna 2012 Työ- ja terveys Suomessa kyselytutkimuksen mukaan niin nämä erilaiset psyykkiset ja kognitiiviset oireet olivat yleisiä työikäisillä. Ja silloin esimerkiksi 17% vastanneista kärsi siitä, että muisti tai keskittymiskyky olisi heikentynyt. Tässä puolestaan on esillä tutkimustulos, jossa todettiin, että se työn kognitiivinen kuormittavuus näyttää olevan yhteydessä näihin koettuihin muistivaikeuksiin. Ja tässä tutkimuksessa laadittiin tällainen tietotyömuuttuja, jossa huomioitiin kiire, keskeytykset ja se, että jos useita asioita täytyy tehdä samanaikaisesti. No, työikäiset itse arvioivat sen, että erityisesti stressi selittää sen, että minkä takia he kokevat niitä kognitiivisia oireita. Ja noin 30% oli sitä mieltä, että niiden oireiden taustalla voisi olla se, että he joutuvat tekemään montaa erilaista asiaa samanaikaisesti. No, iäkkäillä sitten tämä pirkkakuvio on hiukan erinäköinen ja painottuu sitten johonkin näihin muihin syihin ja sekä sitten erityisesti tuohon, että ajatellaan, että ikä selittää ne kognitiiviset oireet. No, mikäli tämmöistä kognitiivista ylikuormitusta ilmenee, niin se johtaa tällaisiin elimistön stressireaktioihin. Ja sitten jos nämä stressireaktiot vielä pitkittyvät, niin krooninen stressi puolestaan aiheuttaa terveysvaikutuksia. Mutta sitten se toinen reitti on se, että kognitiivinen ylikuormitus johtaa myös siihen, että inhimilliset virheet lisääntyvät ja samoin myös tapaturmariski. No, tosiaan tämä kognitiivinen ylikuormitus on yksi tämmöinen aivoterveyden riskitekijä ja se kuuluu siihen samaan joukkoon, mihinkä sitten voidaan arvioida kuuluvan vaikkapa
erilaiset unihäiriöt, uupumustilat, päihteiden liikakäyttö tai vaikkapa sitten jotkut neurologiset ja psykiatriset sairaudet. No, tässä on visio siitä, että minkälainen olisi aivoystävällinen työelämä. Ja se vaatisi sitä, että ainakin nämä kolme näkökulmaa huomioitaisiin. Ensinnäkin se on keskeistä, että nämä yksilön ominaisuudet suhteutetaan työn vaatimuksiin ja arvioidaan, että kognitiivinen ergonomia on kaikin puolin kunnossa. Lisäksi on tärkeää se, että kaikin puolin ehkäistäisiin tällaista ylikuormitustilaa. Toki niin, että se työn määrä olisi suhteessa niihin voimavaratekijöihin, mutta tietysti muutenkin, että yleisesti se elämäntilanne ja toisaalta myös ne yksilön omat valinnat olisi sellaisia, että ne tukisivat sitä aivojen hyvinvointia. Eli yhtä lailla sitten myös sillä unella ja se, että palautuu riittävästi, on merkitystä. Tässä seuraavilla slaideilla on kerätty näitä lähteitä, joita on käytetty tässä tietotyöosiossa ja kognitiivisen ergonomian osiossa apuna. Täältä löytyy sitten vielä tarkemmin tietoa näistä. Kolmas meidän valitsemamme kehityskulku on se, että työväestö ikääntyy ja tällä on sitten vaikutuksia yleisellä tasolla terveydentilaan ja toisaalta työkykyyn. Kun katsotaan tätä väestöennustetta, niin se näyttää siltä, että pikkuhiljaa me ollaan siinä tilanteessa, että erityisesti noiden yli 40-vuotiaiden osuus siitä työväestöstä kasvaa. Ja tietysti tämän ikääntymisen myötä, niin tulee todennäköisemmäksi se, että yhä useammalla työikäisellä on jokin pitkäaikainen sairaus tai vamma. Tässä on Tilastokeskuksen arvio jokusen vuoden takaa siitä, että noin 1,9 miljoonalla työikäisellä on pitkäaikainen sairaus tai vamma. Ja heistä 600 000 tuhannella työikäisellä tämä sairaus tai vamma vaikeuttaa työn tekemistä tai työllistymistä. Tämä tämmöinen pitkäaikainen sairaus tai vamma, niin sehän voi olla esimerkiksi tämmöinen niin sanottu kansansairaus, eli jokin sydän- tai verisuonisairaus, joku tuki- ja liikuntaelinsairaus tai sitten vaikkapa jonkinlainen mielenterveyden häiriö. Mutta tosiaan väestöennusteen perusteella näyttäisi siltä, että niiden osuus, joilla on jokin työntekoa tai työkykyisyyteen vaikuttava seikka tai työntekoa haittaava sairaus, niin niiden osuus lisääntyisi. Tässä on tällainen esitettynä 18 vuoden periodi siitä, että mitenkä ikäryhmittäin on päädytty työkyvyttömyyseläkkeelle ja näyttäisi siltä, että siellä on muutamia ikäluokkia, eli tuolla on nuo 45-54-vuotiaat ja sitten on 55-59-vuotiaat, joilla nyt näyttäisi siltä, että se trendi olisi jonkin verran laskeva. Tosin ihan tuossa loppupäässä samanlaista laskua ei enää näytä olevan, mutta se, että tällaista samanlaista trendiä ei näissä muissa ikäryhmissä ole havaittavissa. Jos katsotaan tuki- ja liikuntaelinsairauksien osalta, niin siellä näyttää siltä, että nämä työkyvyttömyyseläkkeet
painottuvat erityisesti sinne ikääntyneisiin työntekijöihin. Ja ehkä kuitenkin tällä on tietynlainen luonnollinen selitys, eli erilaiset degeneratiiviset kulmaan liittyvät sairaudet tietysti siellä työuran loppupuolella nousee entistä keskeisempään asemaan. Ja sitten voi sanoa, että noiden alle 50-vuotiaiden työkyvyttömyyseläkkeelle siirtymiset tuki- ja liikuntaelinsairauksien vuoksi on kuitenkin lukumääräisesti suhteellisen vähäinen määrä. Mutta sitten tässä on nämä mielenterveyden ja käyttäytymisen häiriöiden vuoksi työkyvyttömyyseläkkeelle siirtyneet ikäryhmittäin. Ja tässä nyt ei sitten sitä vähenevää trendiä täällä vuoden 2015 jälkeen ole nähtävissä. Ja näyttäisi itse asiassa siltä, että useammassakin ikäryhmässä pikemminkin se trendi on nouseva. Eli tämä kuvaa sitä, että ketkä on päätynyt tykkänään sitten työelämän ulkopuolelle työkyvyttömyyden vuoksi mielenterveyden ja käyttäytymisen häiriöistä. Mutta sitten vielä toisena aspektina on se, että kuinka moni näistä sairauksista kärsivä sitten onkaan osatyökykyinen ja mitenkä tätä osatyökykyisyyttä voitaisiin jatkossa hyödyntää entistä paremmin työelämässä, jotta vältettäisiin se, että lopulta ei päädytä siihen työkyvyttömyyseläkkeeseen. Yhtenä asiana nostaisin esille sen, että ikääntyessä näyttää siltä, että vuorotyö muuttuu sellaiseksi kuormittavammaksi tekijäksi elämässä. Eli tässä Mikko Härmän tutkimusryhmän tekemässä tutkimuksessa todettiin, että yli 50 vuotta täyttäneet työntekijät koki enemmän väsymystä vapaa-päivinä, mikäli työvuorojen väli oli lyhyt ja tarvitsivat herkemmin pitkiä unia yövuoron jälkeen. Ja arvioitiin, että näillä ikääntyneillä työntekijöillä tarvitaan enemmän palautumista siitä, että he selviävät tästä työn aiheuttamasta kuormituksesta. Ja todettiin myös se, että mikäli 50-vuotias työntekijä siirtyy päivätyöhön, niin se väsymys vähentyy niiden vapaa-päivien aikana, jolla tietysti voisi ajatella olevan myös merkittävää elämänlaadullista merkitystä. On myös todettu, että ikääntyminen on yhteydessä siihen, että siirrytään pois sieltä yötyöstä tai tehdään niitä yövuoroja vähemmän tai sitten päädytään siihen, että tehdään lyhyempää työviikkoa. Joka tapauksessa voitaisiin arvioida niin, että tosiaan tämmöinen ikääntynyt työntekijä niin näyttäisi tarvitsevan tiettyjä työjärjestelyitä siihen, että hän saa riittävästi palauduttua. Lisäksi on todettu, että epäsäännölliset työajat lisää sydänsairauksien riskitekijöitä. Ja näihin riskitekijöihin luetaan muun muassa verenpainetauti, veren korkea kolesterolipitoisuus tai tyypin 2 diabetes. Lisäksi on todettu se, että myös sairauspoissaolojen riski kasvaa niillä, joilla työajat ovat epäsäännölliset. Erityisesti tämmöiset pitkät työviikot tai pitkät yövuoroputket ja nämä lyhyet vuorovälit lisäsi riskiä tämmöisiin lyhyihin sairauspoissaoloihin. Ja tietysti sitten, jos on paljon tällaisia lyhyitä työvuorovälejä, niin näiden lyhyiden sairauspoissaolojen lisäksi väsymys lisääntyy ja sitten alkaa ilmenemään näitä
työn ja muun elämän yhteensovittamisen ongelmia. Nämä epäsäännölliset työajat ja voivat nousta entistä keskeisempään asiaan siinä, kun vuoden 2020 alussa niin tämä työaikalainsäädäntö uudistui ja sen myötä tietysti on mahdollista yhä enemmän tehdä erilaisia työaikajoustoja. Toki tietysti myös sen työntekijän tarpeista lähtien, mutta tietenkin sitten siellä on se toisessa vaakakupissa se, että näitä erilaisia joustoja voidaan päätyä tekemään myös siksi, että esimerkiksi yrityksen taloudellinen tilanne on sellainen, että tällaista vaaditaan tai tämmöiset tuotannolliset syyt, jolloin tämän myötä saatetaan päätyä siihen, että yhä useampi tekee tämmöistä epäsäännöllistä työaikaa. Et on arvioitu, että naisista noin neljäsosa tekee vuorotyötä ja miehistä noin viidesosa tekee vuorotyötä, mutta tosiaan vaikuttaa siltä, että esimerkiksi kaupan alalla niin yhä enemmän siirrytään siihen, että palveluita on saatavissa jopa se 24/7. Tähän yötyöhön liittyy vielä tällainen yksityiskohta, että tuoreimmassa päivitetyssä arviossa IARC eli tämä syöpäjärjestö on luokitellut yötyön luokkaan 2A eli todennäköisesti syöpää aiheuttava. Ja tätä yötyön ja syövän riskiä on selvitetty sekä epidemiologisessa tutkimuksessa että sitten myös erilaisissa koe-eläinmalleissa ja näyttää siltä, että sitä tutkimusnäyttöä olisi yötyön yhteydestä rinta, eturauhas ja paksun suolen syövän osalta. Mutta se, että minkälainen se mahdollinen annosvastesuhde on, niin siitä ei ole vielä sellaista hyvin niin kuin selkeätä arviota, että ne on hyvin alustavia arvioita vielä. Ja tosiaan esimerkiksi tätä yötyötä ei ajankohtaisessa ammattitautilainsäädännössä ole mainittu. Ja sitten tässä kun miettii tätä vuorotyö, yötyö ja toisaalta tätä ikääntymisteemaa, niin se herättää pohtimaan sitä, että tulisiko ehkä jatkossa myös arvioida ammattitautien osalta tarkemmin sitä, että minkälaiset nämä yksilön ominaisuudet ovat, eli tulisiko esimerkiksi ikää huomioida jollain tavalla siinä, että esimerkiksi ikääntynyt työntekijä on mahdollisesti herkempi saamaan siitä työstä kuormitusta tai herkempi sitten altistumaan. Että tällä hetkellä tämmöistä ikäaspektia ei ole. Mutta tässä vaiheessa voisin sitten antaa puheenvuoron takaisin sinne Evalle. Kiitos Kirsi. Kiitoksia. No mitä me voidaan nyt sitten todeta yhteenvetona tästä kaikesta, tästä tarkastelusta? Että kuten tuossa aikaisemmin jo todettiin, niin tapaturma- ja ammattitautilainsäädännössähän ammattitaudit on rajattu aika vahvasti, että esimerkiksi fyysiset, psyykkiset tai kognitiiviset kuormitustekijät, niin ne ei voi olla ammattitaudin aiheuttajia. Ja sitten me tiedetään myös, että monet sairaudethan on kuitenkin, ne on monitekijäisiä. Eli erotusdiagnostiikka on haasteellista ja on haasteellista erottaa sieltä se ammattitauti tai se työperäinen syy-osuus sitten yksilön kohdalla. Ja myös näin, niin kuin työperäisten altisteiden ja kuormitustekijöiden ja sairauksien välinen tutkimusnäyttö se täydentyy jatkuvasti ja samoin myös tämä tieto siitä, että miten nämä altisteet niin kuin keskenään vaikuttavat tilanteeseen, että miten tämä yhteisvaikutus tulee, niin tästä saadaan koko ajan lisää tietoa.
Ja sitten tietysti me ollaan nyt, meillä on niin tuoreessa muisteita, että nyt on niin tuoreena asiana tämä koronavirusepidemia, joka on osoittanut meille sen, että voi myös syntyä tämmöisiä ihan uusia ennakoimattomia terveysriskejä, joilla on hyvinkin laaja merkitys myös niin työelämään ja työn terveysvaikutuksiin, että miten niihin pystyy varautumaan. Eli sitten tulee tietysti mietittäväksi se, että tarvitaanko, että onko ratkaisu se, että tarvitaanko me tulevaisuudessa laajempi määritelmä ammattitaudeille, joka huomioisi tämän muuttuvan työelämän ja nämä uudet kuormitustekijät, että onko se ratkaisu vai millä tavalla esimerkiksi meidän vakuutusjärjestelmä pystyisi varautumaan, että miten me varaudutaan tähän työelämän muutoksiin ja näihin uusiin tekijöihin, mitkä tulee, ja tai näihin lisääntyviin tekijöihin, että mikä siinä olisi se oikea ratkaisu, että jos meillä on tavoitteena se, että kun Kirsi tuossa aikaisemmin näytti, että meillä kuitenkin joissain sairausryhmissä, niin myös tämä työkyvyttömyys on nousussa, niin millä tavalla, että jos meillä on perimmäisenä tarkoituksena on se, että me pystyttäisiin kohdentamaan niitä toimenpiteitä myös kuntoutusta sillä tavalla, että ihmiset pystyisivät jatkamaan, työntekijät pystyisivät jatkamaan mahdollisimman pitkään työssä terveenä niin sillä työkyvyllä ja terveydentilalla, mikä heillä on. Mutta tässä vaiheessa on varmaan meidän aika kiittää omalta osaltamme meidän puolesta, ja me annetaan sitä viestikapulaa sitten eteenpäin Arille ja Janille seuraavaksi, jotka pääsevät sitten tarkastelemaan näitä tulevaisuuden kehityskulkuja sitten ehkä enemmän sieltä niin kuin vakuutusjärjestelmän näkökulmasta. Takaisin Mikalle, kiitos. No niin, iso kiitos teille molemmille. Kiinnostava aihepiiri ja tosi tuhti paketti tietoa tiiviissä paketissa. Onko siellä tullut yleisöltä puheenvuoropyyntöjä tai kysymyksiä, Sanna? Toistaiseksi ei vielä ainakaan ole tullut. No mä käytän tässä sitten tilaisuuttani hyväksi, jos ei ole muita kysymyksiä, niin mä tarttuisin näistä erityisesti näihin bio- ja kiertotalouden riskeihin, koska ne on ehkä helpommin näin ei-lääkärinkin miellettävissä. Siinä on kuitenkin esimerkiksi biologinen substanssi, niin se on jotenkin niin kuin ikään kuin miellettävissä ja määriteltävissä. Niin miten, onko teillä, kun TTL:llä teette näitä ammattitautitutkimuksia, epäilyjä tarkastelette, niin onko nyt näkynyt, onko teillä kokemusperäisesti semmoista näkymää siitä, että siellä olisi niin kuin tällaisia erityisesti bio- ja kiertotalouteen liittyviä epäilyjä tullut niin kuin viime vuosina esimerkiksi jo esille, vai onko ne semmoisia, jotka menee niin kuin muuhun massaan, esimerkiksi homeitiot ja muut, niin onko tästä mitään viitteitä? Yksittäisiä tapauksia on kyllä, mutta että ne on aika yksittäisiä tapauksia, missä on pystytty sitten aika hyvin kyllä sitten selvittämään sitä altistumista, mutta että näin näkisin ainakin täältä niin kuin Helsingin klinikan näkökulmasta, että ne on ollut yksittäisiä, ja me ei niin kuin tiedetä tietysti, että jääkö sitten mahdollisesti havaitsematta sitten jotkut, mutta ehkä nämä on näitä varhaisia signaaleja, missä pitää olla hereillä sitten, että me tunnistetaan näitä riittävän varhain, mutta että tämä on mun, vai mitä vastaa Tampere, onko teillä näkynyt? Joo, samalla tavalla sanoisin, että tällaisia yksittäisiä tapauksia on ollut, mutta että tosiaan voi olla myös mahdollista esimerkiksi noiden kemiallisten altisteiden osalta, että ylipäätään tunnistaminen on vaikeata. Se altisteiden niin kun arviointi ja tunnistaminen ja se, että siellä vaikkapa työterveyshuollon tasolla sitten heräisi se epäily, että sillä työperäisellä altistumisella voisi olla jotakin merkitystä sitten niiden oireiden osalta. Eli se, että ryhdytään epäilemään tätä. Et tietysti jos mietitään sitten vaikkapa sitä, että kiertotaloudessa lähdetään valmistamaan näitä ihan uusia tuotteita, niin se, että tämähän on enemmänkin tämmöinen ajattelutapa ja toimintatapa tämä kiertotalous, että varsinaisestihan sellaista vaikkapa toimialaluokitusta ei ole kuin kiertotalous, vaan se tietysti se hajaantuu hyvin, hyvin monelle niin kuin teollisuuden alalle, ja sen vuoksi sitten se, että
pystytään niin kuin jäljittämään, että tässä nyt on nimenomaan tavallaan tämmöinen kiertotalouteen liittyvä tapaus, niin se voi olla myöskin hankalaa. Ja samoin niin kuin esimerkiksi meidän ammattitautitilastojen mielessä, niin on äärimmäisen vaikeaa sieltä saada niin kuin näitä tapauksia nostettua esille.